No niin. Perjantai-iltapäivä ja työt on sillä mallilla, että vähän olisi aikaa käydä pilkillä. Katsotaan, jos saatais ruokakalat napattua tuosta lahdelta. En kerinyt laittaa noita anturoita tuohon kelkkaan, niin vähän huonosti luistaa. No, tuollaisella kevyellä varustuksella nyt tällä kertaa, eli pelkästään muutama vapa ja kaira ja sohjokauha mukana. Ei ole kaikuluotainta eikä mitään muitakaan härpäkkeitä. Mukavaa, kun tällä iltapäivällä tulee, niin että kairata reikiäkään ollenkaan. Tähän vaan sohjoja puhdistaa avannosta. Tuo on kyllä peräti ihan 4 tuuman reikä. Vähän pieni kyllä. Itse tottunut tuohon 6 tuuman kairaan. Niin katsotaan, saadaanko täältä mörköjä ylös lainkaan, vai onko se heti tasuri jää reunassa, kun nostaa. Tuossa viime viikonloppuna kävin tässä pilkillä, niin justiin tämmöinen siniselkäinen Ilsun tasuri oli ihan loistava. Loistava, siihen löi hyvin, mutta sitten se jäi yhden ison ahvenen kanssa jää reunaan ja jotenkin onnistui sinne sitten siivaan vetämään poikkikin vielä, niin sinne meni se tasuri, mutta kävin hakemassa nyt uuden vastaavan motonetistä ja ostin vielä samalla uudet siivat. Nyt pitäisi olla pakkaseen puolesta se sitten niinku kunnossa. Katsotaan, jos löytäis vielä affeita. Sitten mä ostin vielä tommosen Daivan, semmosen tasurin, ambulanssivärisen. Ambulanssiväri on ainakin muuten ollut hyvä ahvenilla vaapuissa sun muissa. Saa sitten nähdä, että toimiiko tasurissa. Tällä kertaa kahjärsin ihan uuden avennon. Sen verran pelotti tuo pieni avento, että tästä on kumminkin mahdollisuus ihan semmoiseen hyvän kokoiseen kalaa. Että ja viime viikonloppuna suurin oli 480 grammanen. Niin hiukan jo vääntää tuossa avannon alla sillä lailla, että niitä on väliin vähän hankala saada tuohon reikään sopimaan, mutta varsinkin tuollaisen tasurin kanssa se on yleensä aina sitten etu- tai takakoukku niin jää reunassa kiinni. Tästä 6 tuuman reiästä on paljon mukavampi pilkki. Tulinkohan liian myöhään? No, odotellaan. Tässä on usein tässä iltapäivällä semmonen pikku katko siinä syönnissä, mutta monesti sitten myöhemmin illalla kuitenkin tuo siinä ennen hämärää, niin tulee vielä semmonen piikki, että ne alkaa lyömään. Saa nähdä. Sulla pitänyt ehdottomasti olla ne muovisukset noissa kelkan anturoissa nyt tänään, mutta kyllähän mulla ne olemassa on tuolla varastossa, mutta ei ole vaan tullut laitettua paikalle. Saan nyt nähdä, sitten tänä iltana pitäisi tulla taikka huomenna oikeastaan, niin kova myrsky ja vähän ennustettiin, että luntakin tulee monta kymmentä senttiä, mutta sitten taas toisaalta joku ennusteet sanoi, että täällä Länsi-Suomessa niin saattaa tulla vetenä osa. Että katsotaan nyt sitten, se ratkaisee paljon, että minkämoiset kelit sen jälkeen on, että kannattaako pistää anturia alla suksia vai ei. Perkele, oli taas iso kala kiinni, mutta eikä tietenkään videokuvaus päällä silloin, kun tapahtuu. Saakeli! En tiedä, oliko ahve vai oliko hauki. Tuohon avannon alle mä sain sen nostettua, mutta ei siitä reiästä ylös, ei millään. Ui saakeli, kun oli komia mölli. Sanotaan, toivottavasti ei ollut ahve. Sitten kyllä meinaa harmittaa. Sitten oli kyllä reilusti päälle kilonen, jos oli. Oli valtava kölli. Yes.
Siitä ensimmäinen. Onko se nyt perkuleisen kitas? Ainakaan heti jo enempää täytyy nojuuttaa yhtäkkiä tuohon. Eihän tuo nyt isoo. Taitaa olla alle 200 grammaa, mutta filekala olisi. Saisi sille vaan muutaman kaveri. Tuulee jo siihen malliin, alkaa se myrsky vissiin painaa. Pikkuhiljaa päälle. Hirmu puuskia lykkää aina välillä. Taas järjellä. Et nyt jää sinne. Perhana viekö. Etukoukussa kiinni, niin on tukevasti. Lähti tommonen päälle parisatainen. Se on hankala, kun ne hankkii järjestä tohon jääreunaan aina kiinni, kun niitä nostaa. Se yhden kalan parvi enemmän. Aina kun yhden avannon kairaa, niin sitten saa aina yhden kalan. Joo, taas tulta ahvenen takas henki pois ja koitan sitten piruuttani tulla toisella tasurilla, että mitäs se sanoo. Nämä samat avennot, mistä on nyt tapahtumia ollut, niin käyn ne vielä sillä läpi. Ehkä tuolla ne. Tää taas on Daivan. Daivan tasuri. Hyvän näköinen se on ainakin. Ja niin kuin mä sanoin, niin ambulanssiväri on perinteisesti ollut ahvenelle hyvä, mutta tämä on hiukan raskaampi kuin tuo Nils Masterin tasuri. Saattaa olla ehkä jopa vähän liian raskas näin matalaan veteen. Joo, se jää tuo uinti kovin lyhkäiseksi tällä. Kun on niin vähän vettä ja raskas tasuri, se ei kauaa pitkällä leijaa tuonne sivulle. Semmoisen 3-4 metrin vedessä tää olisi varmaan parhaimmillaan. Koitan nyt vielä kuitenkin piruuttani tuota, mikä aina vuodesta toiseen toimii hyvin tällä lahdella, eli S-tasuri. Karvapyrstötasuri, mutta kun tässä on tosiaan sitä vikaa ollut mulla, että tässä kaikki isokkalat pääsee irti. Niin kuin oikeasti isot, semmoiset, mikä tuntee, että ne on jo päälle puolen kilon kaloja, niin ne on yleensä aina irti ennen kuin ne saa nostettua ylös asti. Katsotaan, saadaanko tähän tuo. Tähän tapahtuu. Ei mikään jättiläinen, mutta kyllä tuostakin fileet saa. Se
muuttuu. Heti kun tasurin koko muuttuu, niin muuttuu myös tuon saaliskalan koko. Että se voi olla, että pitää kuitenkin vain jatkaa tuolla nilsulla, että jos haluaa niitä pannukarkeita. Keli on kyllä komia, vaikka vähän tuuleekin, mutta aurinko alkoi paistamaan. Nätti keli. Nyt on paremmin kokoinen. Äläkä nyt sitten taas vedä. Oli leuan alta kiinni. Oi. Kattokaa. Niin leuan alta kiinni sain ylös. On komia. Se on jo liki puolen kilo. Ai että meinaa. Jes. Tällä kertaa pysy kiinnikin, vaikka oli leuan alta kiinni. Siinä ei sovi kyllä antaa yhtään löysiä tän ässän kanssa, se irtoaa kyllä heti. S-tasurissa tosiaan, jos ei joku tiedä, niin siinä on vaan tommoisesta pienolangasta nuo koukut ja ne on terotetut molemmissa päissä, niissä ei ole väkästä ollenkaan. Eli sen takia se hankkii tehdä usein sen, että isommat kalat niin ainakin itsellä pääsee irti. Siima täytyy pitää tosi kireänä koko aika. Jes. Nyt on jo paistinkala kasassa, ei enää haittaa. Vaikka ei tulisi yhtään, mutta kävi taas koittamassa. Perkkuolee. Ei varmaan ota uudestaan, kun sai vähän enilleen. Tänään S-tasurin kanssa niin aika aktiivinen saa olla toi uitto. Ei mikään jättiläinen, mutta kelpaa ruokakalaksi. Niin, uitto saa olla aika aktiivinen, että heti kun tuo siima palaa tuohon keskelle, niin sitten vain uutta nyppyä. Itse ei näissä tasuria kovinkaan paljon pidä kyllä paikallaan. Että. Ja ihan loistava peli tämmöisen matalan veden pilkkimisen. Tässäkään ei ole vettä, kun alle 1,5 metriä. Niin on loistava peli. Vielä uutta reikää. En mä siirtynyt kun mä olen 5 metriä tuosta äskeisestä paikasta, mutta katsotaan, josko tästä saisi vielä muutaman iskemään. Jatketaan tuolla siniselkäisellä nilsulla nyt vielä. Taas on siellä jääreunassa, mutta ei uskaltaisi kauheasti löysiäkään antaa. Noin! Ei ollut iso, mutta se on kyllä hankala tuo tasuri tuosta. Tuo tasuri tuosta syystä, kun se jää aina tuonne jääreunaan kiinni. Tai ei aina, mutta hyvin usein. Varsinkin silloin, jos kala on tuolla mahan alla kolmihaarakoukussa kiinni. Niin silloin etu- ja takakoukku valmiina ottaa jäähän kiinni. Justiin näin. Taas se nappasi jää reunaan kiinni ja kala pääsi irti. Vähän tuskastuttava aina välillä.
No niin, eiköhän se ollut siinä. Mulla on paistinkalat kasassa, niin tuo taidaan lähteä tästä kotiin jo päin. Mutta mä pistän tähän videon loppuun vielä valokuva. Mä punnitten sen suurimman ahvenen, niin katsotaan, että menikö tän talven pilkkienkka rikki. Nähdään, onko se yli 1,5 kiloa vai ei. Kohta nähdään.